No niin, Teemu, tää tuntui niin kuin loppuottelulta. Kyllä tämä oli huikea kokemus, että se pettymys mikä meillä eilen oli, niin se oli raskas hetki, mutta heti päätettiin, että pronssi tämmöisessä turnauksessa on jotain, mitä ei joka päivä tule. Ja pidettiin sitten vielä tuossa ennen peliä. Päätettiin, että valmentajan ei edes tarvitse tulla meidän palaveriin. Pelataan toisellemme sydämestä ja vau mikä joukkue. Mä oon niin ylpeä olla, että saan olla mukana tässä kerran. Ja mä oon kiitollinen siitä, että Perkkä pojat usko muuhun vielä kerran. Ja 26 vuotta Leijona sydän, se on huikea tarina ollut. Teemu näki itkeä. Joo, tää on hieno lopettaa tämmöiseen, hienoja muistoja ja tuossa kun päivän mittaan miettii, että tää tulee viimeinen peli, niin tuntuu, että tää ei ikinä loppuisi. Kaikki hieno loppu aikanaan, mutta joka hetkestä nautin ja tää on hieno lopettaa. Kimmo Timonen itki, Sami Salo itki. Mä lupasin, että mä en itse, mä yritän pitää tunteeni, mutta maajoukko on ollut mulle tärkeä paikka. Hienojen kavereiden kanssa saanut pelata ja valmentajia ja koko tää perhe, mikä maajoukkue on ollut vuosikausia. Kummolan Mafia on ollut onnellinen paikka pelata ja kehittyä. Siitä se jää ikuisesti sydämeen. Ei voi olla muuta kuin niin ylpeä kuin voi olla tästä isosta perheestä. 6 olympiakisat, 4 mitalia. Mutta se ei varmaan ole mitään verrattuna siihen, mistä sä nyt puhut. Ei, loppujen se mitalit on se kerma siihen kakun päälle. Me kaikki ollaan kuljettu tämän sama tie ja ollaan puhallettu yhteen hiileen. Me ollaan pieni maa, mikä aina ollaan tuettu toisiamme. Ja tämmöisenä hetkinä niin se on aivan huikeeta, että pystytään yhdessä tekemään. Ja nimenomaan se, me ollaan laumaeläimiä niin kuin leijonat on ja se, että ollaan saatu tehdä tämä yhdessä, niin on enemmän kuin mikään mihin muuhun voi verrata, mutta huikeeta. Niin, mikään muu. Edes kultamitali ei ole yhtä hyvä kuin tämä tunne. No sanotaan, että kulta olisi ollut vielä hienompi, mutta mieluummin me voidaan pronssi kuin häviä hopeaa, jos se on valittava, mutta me tuli tähän turnaukseen ja kukaan ei uskonut oikein meihin. Meillä oli paljon kavereita, jotka joutui loukkaamisen takia jäämään pois, mutta voi Herra Jumala, millä kunnialla ne kaverit hoiti hommansa, ketä tuli tänne viime tingassa. Ja joka jätkä niin antoi sen, mikä pystyy. Edempää ei voi vaatia. Tämä on huikea lopetus. Teemu, nyt meidän täytyy tämä haastattelu lopettaa, mutta tavataan vielä matsin jälkeen. Mutta tuolla ton linssin takana, siellä istuu nyt 2 miljoonaa suomalaista. Mitä sä heille haluat sanoa? No kyllä mun päällimmäinen fiilis on kiitos kaikesta, että tämä on ollut huikea tarina ja se kannustus, mikä mä oon saanut suomalaisista vuosien varrella, niin on se ihan ikuisesti tänne sydämeen. Että olen kiitollinen ja ylpeä siitä, että olen saanut pelata teille kaikki nämä vuodet. Kiitos.